when I used to be handsome. Then I got lazy, my papa thinks I'm crazy, and now those days are gone. Mitä sulta odotetaan? Ootko sä elossakaan? Me tehdään aina isoja juttuja. Massiivihalu kuulla biisejä uusia. Syvällä pelissä ollaan oltu jo vuosia. Me tuodaan tänne tyttöjä kuumiin. Joskus pyysin jotain, en saanut mitään, nyt en pyydä mitään, paina kaasuun lisää. Ei tarvi auttaa enää, tulin omalla työllä farmin kautta kehään. Otin haltuun, menin ohi, vedin pommen, peli ohi. Mä vaan... Astu 1, 2, 1, 1, 2. Astu 1, 2, 1, 1, 2. Liigaan alueen sulta 1, 1, 2. Herrasmiesliiga. Puhutaanko kyllä kauppiaan? Siitähän sä kuulitkin jo. Nyt liigaan naisten huuli liiku huulikilto. Nää rakkauslaulut on aina vähän niin ja näin. Mut joka sana tulee sisältäpäin.